Ihme! Tää paikka tärisee. Kas sä oot? Mä oon Tomppa, mä tuun Akarasta. Mä tarvin sun apua. Kristallin kokkaamista. Joo, hemmetti. Yes! Hän näin. Tätä tietä pitkin. Vai. Tervetuloa kemian luokkaan! Tämä on kaunista. Tämä on opettajan pöytä. Näin. Tämä tässä on hätäsuihku. Vedät vaan kaavasta alas, jos satut syttyä tulee. Voinko siihen koskea? No ei! Seuraava. Tässä on nämä kaikki keitin lasit ja muut kemiallisen testin tarvittavat välineet. Ja lisäksi ruumuksen lisäksi, eli satut tulee jano, niin hana auki ja... Ja hemmo pois. Nämä tässä ovat suojavarusteet. No niin, suojavarusteet. Pakollinen, pakko pukea. Ja viimeisen, mutta ei vähäisimpänä, työpisteet. Ja sitä kaikki kemialliset testit. Ennen kuin aloitetaan, laitetaan vasta turvavaatetukset päälle. Ja näin se simppeli se on. Apua. Ensinnäkin, jos kaveri on pulassa, niin aina voi kysyä opettajalta tai kaverilta kausa. Ja aloitetaan. Riisulta näin. Jalka ylös. Sä et tarvi kahta paitaa. Tää onkaan. Anna 2. Ei siis 1. Yes. Ja napit kiinni, jos sen osaat. Jumala. Nyt kun meillä on nää turvavaatetukset päällä, mennäänpäs happoja käsittelemään ja käydäänpäs läpi noita keitinlaseja. Mistä happoa käytetään? Syö kristalli! Nyt mennään. Sä nyt nää. On hyvä. Musta ottaa varoen näitä ihme kemiallisiin testin tarvittavia välineitä. Ja nyt mennään tonne työpisteelle. Muista pitää paikka siistinä ennen kuin me aloitetaan tekemään mitään. Tämä tässä on lieriökeitinlasi. Tämä tässä on tavallinen keitinlasi. Sitten tässä on happoa. Tomppa, unohtu yksi asia. Noi suipelokeitinlasit. Haepas ne sieltä työpiste. Näitä on monta kappaletta. Voitte näyttää. Sitten olemme käsittelemään tätä suolahappoa. Meidän täytyy kaataa se keitinlasi juuri nyt. Voiko tätä suolahappoa juoda? Kemian luokassa ei saa juurikaan syödä tai juoda mitään. Kokeillaan sitten kaatoa. Oh no! Oho, nonni. Voi Tomppa. Siivotessa tätä happosotkua sinun on parasta ottaa paperi ja olla koskematta paljon käsin tuohon happoon. On erityisen tärkeää pitää työpisteen puhtaana ja sotkemattomana testien jälkeen. Nyt me näytetään kuinka avata turvallisesti kaasupullo tai käsitellä se juuri. Otetaan tulitikku askista pois ja me sytytetään se. Sitten me avataan kaasuhana. Kokonaan tästä auki, tää maahan, sitten tämä ylös. Ja näin on tapa miten avata turvallisesti kaasuhana. Jos me otan sen kiinni, lasketaan tämä alas, sitten me suljetaan hana kokonaan. Tästä vivusta. Kaunio. Kyllä mä sain haitekin. Katsotaan miten Tomppa demonstroi. Tästä pääse päälle. No niin. Sitten Vähän oli. Räjähdyksen jälkeen. Puolet meidän kammasta räjähti, koska mä oon idiootti. Ei mitään hätää, meillä on vielä puolet raaka-aineista vielä säilössä. Okei. Tuotteessa. Bet.
sinistä taivasta. Sano nimeni. Heisenbergi. Olet hemmetin oikein. Nyt. Sä teet pitkin vaan. Nyt. Ennen kuin aloitetaan laittamassa turvavaatetukset päälle. Sano jotain. Sano jotain. Ai mun piti. Voi vi... Kiitos katsomisesta, olen krapulassa.